Moi, eli näistä ostoksista, koska tää on kotin puolella, mutta sit se ei antanut mun enää lisätä sinne osaa tekstistä ja ajattelin, että ne voi tehdä tälleen videollakin. Eli ostin Seppälästä tämmösen neuleen. Ja tää oli -50% ja tää maksoi 15 €, eli normihinta oli 30. Sitten housut. Eli tällaiset. Ne on tuolta H&M:stä. Ne oli 5 €. Normihinta oli 10. Ja ne on tämmöset kuosilliset, mustavalkoiset. Sitten Ginasta nämä Serena. Serena nämä pilifarkut. Ja tällaiset leopardikuosilliset. Ja näissä on toi vyötärönauha, aika kiveä. Että mun piti ottaa 3 kasia. Että ne on sit varmasti mukavat jalassa. Ja näitten normihinta oli 40. Mä katsoin näitä jo silloin, mut mä en mun tee mieli maksaa tämmöisistä. Toki ne on kyllä niinku farkkuu. Mut ei 40 on aika liikaa. Ja nyt mä sain nää 10. Eli nää oli tällaiselta näyttää tämä hintalappu. Eli nää on jo kerran ollut vissiin. Joo, täällä on tää -50% alla. Mutta koska siellä oli vielä ne lisäalet, eli kaikista alennetustuotteista -20%, niin mä sain nää nyt 10. Ja näitä ei ainakaan tuolla Jyväskylän foorumissa ole enää monia kappaleita. Että siellä oli yhdet 3/6 ja yhdet 3/8. Sitten oli 4/2 ja 4/10 näistä ruskeista. Eli kannattaa mennä nopeasti. Sitten Vilasta tämmönen. Eli tää on niinku kynähame, mutta tässä on tämmönen halkio tuossa eessä. Mä taisin ottaa väärinpäin kuvat tästä blogiin, koska tässä siinä ei näkynyt tätä halkioa, mutta nyt tässä kuitenkin näkyy. Siinä on toi halkio, eli tän normaali hinta on 17 €. Ja mä sain sen nyt 7 €. Se oli semmonen. Sitten ostin H&M:stä blondeja pinnejä, koska mulla on niitä semmosia glitterin, mutta ne on tosi keltaisia ja ne erottuu ihan samalla lailla mun hiuksista kuin mitä nää ihan kummatkin. Eli otin tämmösiä ihan vaaleita ja tää oli €1,95. Tässä on niinku 3 eri sävyä. Sitten mä kävin Kiksissä ja mä oon kuolannut niin pitkään tämmöstä sivellintä. Eli tää on tässä luki puuterisivellin, mutta mä ite
käytän tai koitin tätä jo kerran meikkivoiteille. Ja tää on itse asiassa paljon parempi meikkivoiteeseen kuin... Tai siis no en tiedä. Mä tykkään, että voi niinku ensin levittää hyvin mun hiukset. Ensin voi levittää meikkivoiteen ja sitten levittää puuterin vaan päälle samalla. Että on niin pehmeä verrattuna tähän. Hyi, yök. Että tän oikea hinta on 16 €. Tää oli alennuksessa 7,90. Mä oon kattonut tätä, mutta mä en oo ollut ihan varma, että käykö tää meikkivoiteille. Että onko nää tarpeeksi jämäkiä ja mättiä tai jäykköjä nämä harjakset, mutta on ne. Ja tää on tosi hyvä ja tää on ihan sikapehmeä. Tätä mä suosittelen todellakin. Eli tää on tää 205. Eli melkein tai alle 8 € maksoin tästä. Ja sitten ostin vielä tämmösen huulirasva. Tämmönen. On myös Kiksistä. Tää on niinkun mintun makunen. Tai siis tuoksunen. Ei maistu miltään. Tämmönen kiva. Ja tää on tosi kosteuttavaa ja niinku kevyttä. Eikä tää kiillä silleen niinku hirveesti. Tää oli 5 € myöskin alennuksessa. En tiedä normaalia hintaa. Näitä on näitä minttuja ja sitten on vaniljoita. Niin. En mä tiedä. Miksi musta tuntuu, että tässä ei ole kaikki? No, kai tässä on. Ja niin, ei mulla oikeastaan muuta.